päivää. Sitä oltais taas hankkeessa. Hankkeessa ja akku täynnä virtaa miehessä, kun sai viikkoon nukkua ensimmäisen kerran, niin 6 tuntia yhtä kyytiä. En tiedä miten onnistu aamuyölläkö töistä tulin, niin lääkittää itseänsä siihen malliin, että ei yskittänyt, niin sitähän saa nukkua. Sain nukkua, joo. Tosi välillä tulee semmosia jyskän puskia. Vau, kylläpä tämä tästä. Se pitäis kohta alkaa olla. Savotat niin sanotusti huuden tuossa. Silloin konemiehet just tuolla sanoo, että siirtää auto pois. Tässä ei oo sullia, pikkutukkia on. No, lähtikin ne pois. Eikö se koneen valot näkyy tuolta takka? Tuossa se on kans, mutta. Onko nuo sullia tuossa vai mitä nuo? No. Mennään tuonne toiselle reon. Kaukana on vinottu. Semmosta tukijalan alusta tuu. Painetaanpa huomilla vähän niin. Oho, nyt meni liian paljon. Painetaan siihen se ja... Olikohan tuo liian paksu? Yllätä ruukaa olla. Meni liikkaa tuonne ulkolla, että on pikkuisessa. Noin. Katsotaan, pysytäänkö tässä kuin pitkä. Laittaa ihan tuon keskelle. Mikä on saatanan kuivajainen siellä? Ihan tuon keskelle, jos sen laittaa tuon. Jalan tuon pölykön päälle, niin se tahtoo perkele, että se heti myskähtää tuota. Se liikkuu tuon nosturin, niin sehän pyörii tuon varsi tuossa, niin se tavallaan niin kävelyttää itsensä pois tuon pölykyn päältä. Ja... sen verran oli pehmyt tuo murske tuossa, että se mahtoi painua siihen.
No. No niin, siellä on kaksi. No siinä on kaksi puuta rakkutusta kyljeltä, niin eikö varmaan 60 vejettäin hinnauksessa oli tuo toinen auto. Semmosia ne on. Haittiksen kuski. Pinokin on mitä on. Minä se nyt meni se pätkä tuolta reunasta. Tuollahan se töröttää pystyssä. No tämä on tuolta kautta se pois. Saasko se esiin? Makia on kyllä ilma. 16 astetta oli lämmintä. Otetaan tuossa kaatua autoon. Jään nytpä sinne. Juttu, että miksi ei purkurobotti toimi. Kuulosti tehtaan johtajasta, että se on tekoälyohjelmointia, mitä siinä kaikkea oli siinä jutussa. Minä piti antaa omia mielipiteitä. Se on kyllä. Mitä on nähnyt videoita sieltä, mitä on ne purkutapahtumat, niin nää se ei maa tulla toimimaan koko sitten. Siinä kyllä surutta saatana ajetaan, tuossa tuo helvetin tanskalainen kahdo. Kukka-auto niin täyttä vauhtia puottaa on. En saa ottaa tälleen matalaksi tätä pinnaa, ja saatana pyörii puolukkapillussa. Niin miettii näin niinkö Jareena, että miten se, kun se sulankeli alkaa, kun se skannataan se auto sivusta päin, eli se tekee niin sen profiili siihen purkulaitteelle. Mitä sitten, kun siinä on polaan talvella, niin siinä, missä se skannataan se auto ja purkupaikan välillä on niin vaikka 10 sentin polainen ero. Miten se sitten niin käy? Eihän se voi toimia. Ja
purkupaikalla niin 10 senttiä enempi polannetta on, niin siihen ajat sen, niin se auttaa rungosta kiinni, onko siinä jo minkälainen systeemi siinä on, on tulleen olemana, vaan niin tietenkin spekulaatiota, mutta tuota... näitä saatanan kolegoita. No. Otetaan sitä vauhtia saatanan kyllä. Ne kehtaa vielä liiveihin tulla uimaan, kun niille näyttää, että puottaa vauhtia, niin se on niin kuin meidän syy, että he ajaa liian lujaasti. Kata joku oksa tuohon tien. Kirjoittavan kommentin, että ovat joutuneet jopa junia vissiin peruumaan, kun ei tuota, eivät saa purettua niitä. Kuormia. Tipuussa on tänään toteutettu.
mittaista tikkua on tässä. No niin, ja tietenkin missä on se haarikas. Talven mittaan niin tulla aika paljon keskustelua tuosta uudesta tehtaasta. Vanha tehas rupesi toimimaan, tai ainakin purkuhomma ja nuo, niin ne viime vuosina siinä vanhalla tehtaalla ne on toiminut paremmin kuin koskaan. Sehän oli ennen semmoista värkkäämistä, että nehän näkittekö kun auto tulee, niin nämä kurottajat ajoo piiloon, purkukoneet ajoo piiloon. Ei vain tarvittu. Auto joo purukka. Ja näitä hirmu ähkykourallisia tuota. Yrittää repiä tuolta. Mikä täällä
niittokone. Ei paljon näy vilikkuja eteenpäin. Joo, siinäpä tuntaronen meni, kun urkki sieltä niitä puita. Kehän on vilimata sitä. Se alkaa puolentoista nipun kohdalla niin hermoon käymään, semmonen tyhjäpäiväinen värkkääminen. Eipä siinä tuu isoja raateja sinne. Pitää kahtoo meinkin minä tosin kuorma sitä hakkee vai mitä tekee. Mitä tekeepi? Saatana tuo kärpäinen se aina tänne jostain pölähtää. Minä olen monta kertaa lakilla lyönyt sitä vaan. Ei se saatana lähe hengiltä. Tuossa se taas lentää. Missä se on se lippalakki? Tästä ne hakkasi. Olikohan se Enso? Enso hakkasi 3 vuotta sitten, kun ne hakkasi. Tämän tiellä ihan tuo vaaran tuosta. Melkoinen määrä lähti sitä puuta, kun suomalaiset autot ajoi niitä. Paluukuormina silloin tuota. Tuosta, kun se oli Kemiin tehassa, se oli auki muistaakseni, niin nehän siitä tukkia ja koivut. Havut ne vissiin ajoi tuohon Kaasporiin ja on koivut ja tukit ne ajoi Kemiin missä. Suomen Enso-autot, ne oli, jotka otti tuosta palluuna. Niin. En kysynyt, mutta niin minä vähän ynnäilin, että ne varmaan Kemiin ne ajii. Komiasti loosti kyllä ruska tuossa, kun aurinko vielä kerkisi niitä laskea tuossa. Aikkaasti tuo aurinko. Komiasti loimotti tien varsille noihin puihin. Ei tarvi montaa päivää nauttia enää tuosta ruskosta tänne. Melko lailla lenteli kotona, ei mulla tyhjene ne puut. Mä olisin liimissä siinä, kun tuulenpuska käyvin. Aina täällä on sen kalasilla saaneet auki lopussa. Ja pitää kahta tuo. Militsai politsai ryhmä, että tuota. Onko mukaan tosi, että tälle päivälle ei mitään ole ilmoituksia? Eikin ne ole ollut liikenteessä. Eilettä ne kyllä on ollut liikenteessä. Olisiko ne lähtenyt ruskaretkelle? Saapi jo puottaa yli tuosta. On sitä toista vuotta kierrettykin, että ne saavat kaloille rakentaa tämmösen sillan tähän. Passaa sitä kalojen uiskennella sillä alta nyt. Mm.
ihan maata ovat alkaneet tekemään näitä tämmösiä. No, voi kyllä sanoa, että ihan jonnin joutavia systeemeitä, niitä riistasiltoja ja muita, niin tuo Kaaliksiin, niin molemmin puolin ovat toiselle Haaparannan puolelle alkavat nyt tekemään. Luulajan puolelle, niin saavat jo valmiiksi sen. Sitten ovat tienvarsille tehneet niitä tuolla E4:llä, niin se on aiottu molemmin puolin tie, niin tehneet niitä betonista semmosia, tai betonielementistä luiskat ja maalla täyttäneet sen, että ne eläimet pääsee niinkin hyppäämään metän puolelle, mutta eivät pääse sitä metästä sitten tuota tielle päin tulemaan. Tullaan tuota Överkaaliksiin tai kylän laajalle. Sehän kylähän on tuolla. Lähdetään tuosta rondellista tuonne vasempaan. Sieltä joku Volvolla puottaa satana miljoona. Mitä sitä on tuonne keskustaan matka tulleen? Sitten taas alkaa tuossa vähän matka, vaan kun jää siihen ytimeen, niin taittaa joku kilo, tuo 2 kilometriä on. Tuossa on oikealla pullon D-rin korjaamo ja tässä on japanilaista halaparautta. Näkyisiköhän se tuo joki tuossa kunnolla? Ei nyt usva oo siinä. Ajatellaan otetaanpa tuon. Kamera siihen vähän kätöiseen sitten. Näkyykö se kunnolla? No, kyllä sitä jotain näkyy. Pikkuinen virta siinä on. Tuossa se on niin yli Kainuun kylä Överkaaliksi sitten toisella puolella. Näkyypi. Takaisin Paakallonkiin. Oikealle Jällivaara 139 kilometriä ja tännehän on sitten tänne. Vasuuriin kun lähtee, niin tuota 105 on luulle. Kiiruna on 239 tuonne oikealle kun lähtee. E10-tii. Tää laittaa tuota uutta pintaa melko pitkästi. Eli 25 kilometriä, kun se oli tämä asfaltointityö tässä. Ne on aloittanut jo tuolla toisesta päästä laittamaan. Kaukana tuossa tuo kylä ookka, mutta on joki vaan tuossa välissä, niin se on heti siinä. Heti tuossa takapuolella. Mä en tiedä, kun se meidän kylällä, kun se on se
mökkikylään siinä Luppiovaarassa, niin minun käsityksen mukaan se on sama äijä omistaa tuossa tuon hotelliin. Ja hotelli oli vissiin silloin alkuun, kun minä tähän tulin, niin se oli venäläiset taisin omistaa sen, mutta siinä oli vissiin se bisnes semmoista, että se ei ollut tuota viranomaisten mieleen. Tornihuhuja oli semmosia. En tiedä sitten. Komian näköinen se on pimmällä tuossa, kun ympärinsä on valoja siinä. Komian näköinen pytinki se on. En tiedä minkälainen on, en ole koskaan käynyt sen. Semmonen. Minä palaan kahvittelemaan tuossa ja rokettirollia kuuntelee. Joo, se olisi keikka heitetty ja niin kuin Suomen pitkätukkasin kaljulaa ollaan, niin pyromaani palaa takaisin rikospaikalle. Tulla hakemaan tuota toinen reissu tästä. Tää käyvä siinä on semmonen peruutuspistoon, se on helpompi täältä päin siihen pukata, kun se omalle puolelle saa peruuttaa. Käyvä tuota jalakautumassa. Onko sitä kone haettu pois? Miten oli jäljetty? Missä se oli se huora? Tuossa. Lällyttimiä päälle liikkuja. Käyvä kahtomassa minkälainen mesta tämä on. Tämä on leveä risto. Siinä on vähän kiveä tuotu tuohon ja enempi se olisi tuonne vasemmalle lähtö tuosta, mutta mä tiedän, näkeekö täällä mitään. Minä näen, mutta näkyykö kamerassa mitään. Tuossa napaa piirille pysähdy. Lämmitteli jauhelihaa keito siinä. Niin tämä oli eri numeroa vielä tämä. Kestääköhän tämä? Mahtaa olla perkeleen liuhe. Täällä on niin mahdoton vettä. Ei maha kannattaa yrittää. Nämä ei ollut edes samalla numerolla mitä oli tuossa. Tämä on aika tämmönen kuohkean tuntunen tämä. Tämä ura. Tästä on tuota tukkia käyty hakemassa, vaan ne on tässä nokilla. Ne on tähän sen verran ajanneet tuota louhetta, että se kannattaa. No, se pitää käydä tuota kääntämässä ja urkkia taas tuosta pikitieltä. Kehtä pimi ja saa tuonne alakka perruttelemaan kaikkeen päivän näössä. Tähän on kuivu. Kuivunut keli. Thank you.
seuraavassa risteyksessä. Tuo se sama risteys, mistä minä kuvasin silloin tukiajohomman, kun sahalta sahalle tuntereho sen keikkaan. Me käännämme. Naavi liikkuu päälle, kun siinä on tota. No eteenpäin on vähän mutkaa tuossa. Onnistuuko tämä miten? Liian leveä on tämä lä. Melko valtava leija lähti kyllä. Ei ole toisella puolella ollut mitään. Ei. Minä remin. Meni kuin vanhaa ihmis. Polovet ja nuokous vähänkään paremmassa kunnossa, niin penkkikone, kiinteäasenteinen penkkikone melee. Lähinnä on niin, jalat on niin valtavassa tuskassa, kun tuota penkkikoneella hämmentää. Ei onnistu. Ei onnistu laulaa Röni, ei. Vielä vähän helpommin tässä kun pimiä, niin näkee kuitenkin, että jos autoja alkaa tuota lähestymään tuossa, niin tarvitse perkele koko aikaa olla kyttäilemässä olaa yli. Ja sillä törröttävänä ojan puolen. Olenpa ne
tuo kärryhommeliin. Thank you.
Ja täältä tämmönen rumaa kuoru. Se tuolta reunalta. Onnistuisiko siellä? Miten se tuo paksu mänty tuossa? No sehän on pitkä kuin nälkävuori. Mä niin nyt saa alle 20 freimille tuominen, että onko se pimmässä paremmin kuin se on enempi noita freimejä. Helvetti, se on aika editointiohjelma, niin joten niin raskaasti tuota kaikki pimmässä kuvatut videot niin viemään sitä pakkaamaan niitä, niin minä että pannaan enempi freimejä, että katsotaan vaikuttaako se siihen.
edellinen video, tai nyt niin edellinen video, mikä siellä on. Minä jätin kotiin lattaamaan, niin kun ei se kerennyt lattautua ennen kuin lähdin töihin. Aikaisemmin 15 minuutissa, kyllä 20 minuutissa laannut sen, niin nyt se antoi arvion 3 tuntia sille lattaakselle. Sitten niitä jotain englanninkielisiä editointiohjelmia, niin vittu niissä on niin mauta niitä valikoita, ja kun ei älyä tuota. Että mitä ne tarkoittaa suomen kieleksi, niin kaikki sanatkin on niin mahdollista kaiken maailmalta valikoita, niin ei jaksas alkaa tuota opettelemaan semmosia ennen. Mikä videopatti se olisi, siihen saapi tuota. Se on maksullinen, mutta ne netistä löytyy niitä koodeja. Mikä se on tässä, mikä saatana napsuttaa? Niin se on tuo perkele jengi. Sitten kun siinä ei ole mitään, minun käsityksen mukaan ei mitään ole valmiita noita taustoja ja sen semmosia, niin kuin, mitä on nytkin ollut se havun kuva mulla siinä alussa. Ja sitten niitä subscribe-tarroja ja muita, niin nyt olisi kaikki saatana ladata sitten. Ladata tuota, ehtiä ja ladata ne tuon koneelle. Sillä alkaa lisää kanava, niin kehukkaa kaikille, että älyttömiä videoita. Saavi tuota. No. Saavi tuota. Katsomiskertoja enemmän, niin jaksas tehdä tuota. Ja kehtas alkaa opettelemaan uutta. Ei näillä määrillä, niin ei kehtaa isoja alkaa opettelemaan. No samaapa näytän tässä kuvalla, kun kerran touhua, vaikka ei aina asiaa olekaan. Ja se yksi sankari sanoo, että se on parempi vaan kuin olisi hiljaa. Alkaa hirveästi ollut puita, sekä tuli alkaa olla tuota puolillaan kenttä. Siihen kato vasta saatana tyhjentivät monta laivaa. Muuten mä en tiedä missä ne on sitten.
missä ne on kaikki autot, kun voi ei kauhean mikään koivu lähtenyt tuohon matkaan. Joo, kun eivät tuohon ajaa, niin kyllä normaalisti niin on kyllä... on sitä liikennettä ja puuvirtaa melko lailla tuossa Kasporissakin, mutta tuota, ei se ole, se on jotenkin... Jotenkin on hiipunut, kun se puun tulo siihen, minä en tiedä. Mistä se johtuu? Onko se, että ei keliä oo vai? Vieläkö se otti tuon perkkuihin? Ihan kaikki, no niin mä haluan roskaa näissä pinnoissa, että ei mitään järkeä. Niin on kat niitä perkele ollu niitä autoja, niitä katoo. Joskus yölläkin se, oho, vittu kun ajaa niin pitkät valot päällä tuu. Tää nyt jonottaa, ihan jonottamalla jonottaa. Mutta oikeestaan viime, milloin minä täällä on niin kuin hoksasin, se on viime syksyä taasi olla. Tuleepa sieltä. Se jotenkin tuntui niin verkkaiselta se puun tulo, vaan että no se on vaan väliaikaista, vaan ei se nyt, se on toinen syksy on niinku peräkkäin, jotta se on jotenkin semmoista perkele rauhallisempaa tuo. Trafiikki. Pienet määrät tuota kuukausikiintiöt, että ne meillähin loppu jo viikko sitten, niin yhden yhtiön ajolta tosi kuukausimäärät täyteen. Onko se helvetin? Kohta ne alkaa taas kelirikko se onkin. Ei saa ai. Sitten kun se alkaa ne kelirikko, niin sitten tulee kauheat määrät pitää ajia. Miten niitä ajat, kun kaikki tiet on pehmeä. Etelään ajamaan, jos ei täällä ole ajamista. Siinä mielessä hyvä tämä logistiikkavirman homma, että se ajaa on koko Ruotsin alueella melkein. Näytöstä, että on hiljaista. No niin, siinä on joku jo pystyssä, se on vaikuttunut. Rungon välissä sitten kuuluu suhina ja pihinä ja ulina sieltä.
Joo. Onko vielä ottaa täältä vai johon porukkaa tultuu pinolta? Mä oon sen näköinen tämä pino, että se saattaa tulla. Rasahta. No. Siinäkin on 9 metriä pitkästi puhutaan kourassa. Ei. Kaukana oleva pino, niin se ei varmaan satu sillä, että se onnistuu tuota. Ilman urkkimisia tuota. Oi vittu. Niin, se on mulla jäänyt kahtomatta tuohon. Ja se on nyt ollut niin pitkään tota. Sammuksissa koko laite. Vielä saada kyytiin siihen matskuun. Sitten lähdetään mäkeellä. Get away. Pinon nokka tuolla, niin se menee vielä kauemmas, mitä oli tällä kohtaa. Setanostori miehille tämmönen märkä päivä uni. Nokaa ei sitä pukataan puuta kouralla kauemmas. Hardcore.
saatana niin kierroja nuo muut, että ei onnistu reunaa noita ainakaan laittaa. Pitääkö ne tuota... jos taas on joku koivu siellä matkassa. Mä tipun nyt pois sieltä. Ei varmasti. Ja vaikka koko kouran ravistelisi nyt tässä tyhjäksi, niin se ei irtoa tuo koivu tuolta. Se on ihan saatanan varma asia. Ei. Donald, tuolla on joku juurukka. Mitä sieltä vielä löytyy? Mitä tuolta vielä löytyy? Oliko siinä kaikki? Jopeeruona suussa. Nyt näyttelee. Nelsku. Pikkusen siihen vielä saa vielä laittaa. Painettua kyllä aika rohkineitu. Olipa se taas tuota ilta. Kulkenta mitta kyllä. No. Pumppu hurraa. Eikä ole... Tuo mulla on puhelin tuossa. Kuvaamassani. Niin, meinasin olla vähän liukasta tulla mettäpäässä ja eikä tietenkään kamera on matkassa ja saan puhelimella otin vähän kuvia siitä jo pikku videopätkiä tota. Lähdin uutta lanssia kahtomaan ja no ei enää pysähtyä sinne mettään mennä. Se hyvä oli pinojen ohi ajio, niin hyvä oli mennä siihen, vaan sitten lähti loivasti nostattamaan se tie, ja sinne henkilöauton uraat oli semmoset 15 senttiset, että se siinä rupesi luikertelemaan ja eikö hurrutti tyhjiä lukot päälle ja teliä kerkesi vähän nostaa, niin ei se kun se vain jauhatti ja sehän pysähtyi siihen ja se piti sitä alkaa muutaman kerran kokkeli siinä pakki ykkösellä ja virutelemaan tämän loppuun. Ja kyllä sillä on tää näköinen kolme kertaa katsoa.
Ai perkele, sen piti uretaania vielä laittaa. Niin, pakki ykköstä tosiaan kokkeli siinä ja ei se alkanut liikkumaan, no minä kärryn potkasin irti sitten ja työnsin sen nosturilla niin kauas kuin se meni vai ja no. Kärryn työnsin niin kauas kuin se meni vai ja ei kun väärätankki. Eikö tuohon minä aukasin vaan? Niin. Joo, tämä kai ei ääntänyt miten. Pakki ykköstä tosiaan ja eikö niin kärryn jätin pois ja siinä rupesin kaikkia temppuja tekemään ilman kärryä kokkeli, vaan ei se alkanut talumaan siitä ja no ei, siinähän piti ruveta sitten miettiä vähän aikaa, juo kahvit ja alkaa suunnittelemaan, että miten sitä selvitään. No minä sitten nosturin käänsin taaksepäin, kärryn pankosta otin kiinni ja ylettimellä vejiin semmoiselle veolle niin kuin auton ja sitten tukijalakoilla, molemmin puolin tukijalat, niin vain jouset laskin takkaa alas ja tukijalat 45 astetta tälle ja niillä työnsi sitten, niin sehän nousi sieltä kolosta pois ja no minä siihen sitä mäskiä sitten kävin lapioimassa rattaan etupuolelle ja että se ei tipaha taas sinne kuoppaan ja toisen kerran sitten teitä vejin ylettimellä vähän tiukalle taas ja mulla oli kaukosäätimellä niin kuin samalla veji ja tukijalakalla työnsi sitten tuolta alavippuista ja no sehän se puoli metriä liikkuu sillä keinoin ja minä lapiolla siihen nakkinita nosturilla vähän kaivan kuivaa tavaraa sieltä ja rattaan ja etupuolelle sitten pani sitä kuivaa tavaraa lapiolle. Siitä vaan sormet ristiin sitten. Nosturin jätin koukkuun tuuhun niin takimaisuuden taimman pankon päälle kooranpa. Niin käyt kyynärpäätä myöten ristiin ja kakkonen silmään. Minä ottaisin isolla kaasulla ja sitten lähtee, niin se lähtee kanssa sitten. No vittu, sehän lähti siitä. Ja tässä ei tullut katoa tuossa tiisseli. Jääkö se kuitti tähän näköisesti? No, jääkö merkkaamatta tankka. Niin sehän lähti sitä talumaan sitten ja saa sitten kovalle raitteelle sen auton ja no sitten se alkoi homma, että minä pääsen siitä, mihin minä painun, niin että se pysyy se auto siinä kovalla jäljellä, kun siinä oli, se oli vähän semmonen kupera se tie ja monta kertaa kokkelin sievästi paketin jarrun varassa vai ja ei se, kun se aina vaan liisi sivuttaa ja niihin samoihin urriin yritti mennä. Minä kävin vähän lapiolla lyömässä tavaraa niin kantteihin, että se ei luiskahe. Siitä se minä saan sitten kärryn, tai minä vielä kärryin nyt perään, vaan minä se oli vielä niin saatanan liukas kärryn mitan verran siinä, niin se yhden kärryn mitan vielä pukkasi sitten kärryä taaksepäin nosturille ja sitten pani vasta auton perään kiinni. No ei sitten, peruuttamalla takaisin pari sataa metriä ennen risteykseen. Ja se oli niin kuin mettäautotie ja sitten vasemmalle haara, niin minä olin sillä vasemmalla haaralla.
pakitin siihen risteykseen ja siihen jätin sitten kärrin. Mä ajattelin, että mä käyn suoralla kahtamassa, kun sillä näkyy kartassa, metsähallituksen tuossa kartassa, niin kääntöpaikka. Ja kärryn potkasin siihen risteykseen irti ja nupilla lähdin kahtomaan sinne. Semmosessa viltoukossa semmonen heinittynyt savikääntöpaikka ja semmoista etusormen vahvusta pajua niin vieri vieressä kasvo ympärissä, niin siellä piti sitten ihan sillä yläreunassa, kun piti auton, niin 4-5 kertaa, kun minä siinä pakki ykköstä, että sain käännettyä. Mä ei uskaltanut hirveitä liikkeitä tehdä, että ei vaan painu sinne reunoihin, kun henkilöautoa maasturit oli painannut siellä kääntöpaikalle. No niin, tulin takaisin sitten siihen risteyksen kärryn luokse ja löin kärryn perään. Niin, ja kun se oli se risteys vielä semmonen, että se oli, ei se ihan 45 astetta ollut, mutta olisiko se joku 60 astetta, 70 astetta ollut. Se oli vähän niinku takahanka risteys vielä. No ei se, minä sitä ketun multaa siitä yritin lappaa, mitä sain, ja minä semmosen 4 metriä suunnilleen täytin sitä ojaa siitä. Niin, ja teidän niinku kulumaasta siitä. Oli niin syvä se ojan pohja siinä, niin pakko oli lyödä siihen semmonen 0,5 metriä penkkoutta varaa, että se pystyy kärryä pukkaamaan sitä yli. Minä ensin omalle puolen peruutin kappealta tieltä sinne leveämmälle, no ei sitä tullut helvettiäkään. Ja aikani siinä nujusin ja sitten vielä kun se molempi suuntiin se tie lähti, niin se vähän nousemaan lähti. Eihän se jaksanut tuo pikkunosturi, niin kärryä pukata, kun minä pukkasin sen risteyksen aina vaan reilusti linkkuun. Linkku, että minä pankostotan kiinni ja työnnäsin sinne haaralle sitten. Eihän se yrittänytkään liikkua. No suoraksi siihen tielle sitten auto ja pakitin sitten asfaltille päin. Ja nokka taas sinne, missä oli jo kiinni kärryn kanssa. Sieltä sitten, kun se oli leveämpi tie oli, niin sieltä sitten pakilla perrutin väärälle puolelle sen itse tehty rummu yli. Ja no siinä vähän aikaa nujusin ja no siinä piti käydä sitten kengilläni niin taimikkoa vähän polkemassa. Siinä oli semmoista, tai siihen hietikkoon niin lentänyt männysiemeni ja kasvanut siinä tienlaijassa, ne oli siinä. Kymmenkunta semmoista mäntyä kävä. Ne oli ihan kuivia kengällä, kun polokasin ne rapsahti juuresta poikki. Piti keulalle tehdä vielä sitten tilaa, että sopii kääntymään siinä. No ei siinä aika niinku veivasin. Sehän kääntyi. 3 tuntia siinä meni siinä Savotassa. Mulla on muutamia kuvia siitä. Ei tullut perkele kameravehkeet matkaan. Siinähän olisi ohtapannalla pystynyt kuvaamaan hyvin niin touhusi. Hyvin sensuroitua materiaalia oli, mutta olisi ollut. No semmonen. Nyt on kello, jotta mitähän se on. Onko se 1:30, kohan se on. Karporissa on. Sirklekolla tankilla. Enkähän edes nosturia jättää perästä. Satana niin vitutti. Avaa. Vehkeet kahtelin läpi siltä, kun tulin asfaltin laittaa. Niin. En kyllä hoksannut kohta lampun valossa, että olisi mitään puut. Ei edes viimeiseltä akselilta lähtenyt roisken läpätkät tuolta. Mitkä yleensä lähtee, että kun niin no tasothan ne piti nostaa. Tasothan ne piti nostaa ihan niin ylös kuin meni vaan.
ei puskuri ota kiinni. Niin ne eroskin läpätkään ees tippunut viimeiseltä tuolta akselilta. Nehän ne lähtee ensimmäisenä kun semmoseen tämmösen yli kun pukkaat, että se vähän niin jää kärryn perässä, että se maata viiltää roskin läpät, niin ne on rattaa ja maan välissä. Se on peli menetetty sille. Aika tuuleskentelemaan tästä on. Pari lippua vissiin mennyt vähän riekaleeksi, kun ei joku nuo tangot vaan. No joo, nääpä lähe himaa kohti töröttelemään. Panihan nyt varmasti tuota. Korkit kiinni, nuo ne kyllä huoletta. Heipä siinä. Katastellaan ja kuulostellaan.